Juha Tapio siinä, minä olen, sinä olet. Nyt ollaan siis kevätmessuilla Helsingin messukeskuksessa ja puhutaan puutarhakalusteista. Tuomas Lähdesmäki Oy:stä, tervetuloa lähetykseen. No lähdetään uutuuksista. Mikä on uusinta uutta, jos puhutaan puutarhakalusteista? Ehdottomasti pölyrottinki ja non-wood-kalusteet, niihin on satsattu nyt monta vuotta hyvin paljon. Eli nyt on kehittynyt pölyrottinkikin, se muovisuus on ehdottomasti pois. Nyt pölyrottinki näyttää aidolta rottingilta, mutta siinä on pölyrottingin kestävyys. Joo, totta, koska on nyt sattuneesta syystä itsekin katsellut kovasti puutarhakalusteita parvekkeelle ja on täytynyt mennä ihan kokeilemaan, että onko se rottinkia vai Kyllä. ei. Että se on todella muuttunut se materiaali niin kuin ulkonäöltään. Niin, no sä tuossa jo sanoitkin näitä materiaalivaihtoehtoja puutarhakalusteissa. Suomen sääolosuhteethan on semmoiset, että se laittaa kyllä kalusteet aikamoiseen testiin. Kyllä. Mutta että polyrottinki on nyt semmoinen, joka kestää ympäri vuoden, eikö niin? Parhaimmillaan kyllä. Eli laadukkaat pölyrottingit on alumiinirunkoisia, ne on homeenestokäsiteltyjä, ne on UV-suojattuja täysin läpeensä. Eli auringon paahdekaan ei haalista? Ei haalista. Joo. Eli silloin kun se on läpivärjättyä, läpi UV-suojattua, niin nämä kestää todellakin ympäri vuoden. Niin. Ihan vaikka lumihangessa. Niin. Eli todella kestää, mutta tätä ei voi yleistää kaikkeen pölyrottinkiin, koska aina on ne huonot, halvat vaihtoehdot, mistä puuttuu nämä seikat, mistä sanoin. Näkyykö ne sitten ihan niin kuin kuluttajan näkökulmasta, näkyykö nämä asiat sitten jossain lapussa tai jotain? Valitettavasti ei. Eikö? Eli siinä kannattaa niin kuin käyttää semmoisia kanavia, mitkä tietää, mitä ne myy. Niin. Ja varmasti sitten jos kysyy myyjältä, niin kyllä varmaan... No toivotaan, mutta valitettavasti, koska pölyrottinkin nykyään on levinnyt tietysti aika moniin kanaviin, niin ihan varmaan läheskään kaikki ei tiedä, mitä ne myy. Meillä esimerkiksi, kun ne on kaikki omaa tuotantoa, omia malleja, niin tiedetään tasan tarkkaan, mikä mikäkin on. Niin. No miten nyt sitten puiset puutarhakalusteet? Onko ne ihan nyt Kyllä ne aika out on, niin. Ehdottomasti, kyllä. Onko se sen takia, että tosiaan se helppohoitoisuus ei yhdisty niihin? Niin, se on se avainsana, niin. Se helppohoitoisuus. Että varmasti lähes jokainen on joutunut öljyämään ja hiomaan ja ynnä muuta tekemään niille puukalusteille, varsinkin jollekin kovapuulle. Eli nykyään helppohoitoisuus, säänkestävyys on se avainsanat. Miksi tehdä sitä työtä, kun pääsee helpolla? Totta. Käyttää se aika muuhun. Ja mä huomaan sen, että on oikeastaan niin kuin aihealue mikä tahansa. Nyt jos puhutaan näistä messuista, esimerkiksi kun ihmiset lähtee puutarhaa luomaan ja etsimään niitä kasveja, mitä sinne laitetaan, niin olen ymmärtänyt, että silloinkin se helppohoitoisuus on se niin kuin pääasia, Kyllä. että sitä haetaan. Näinpä. No miten messut nyt tästä jatkuu? Minkälainen tuntuma sulla on, että onko messut onnistuneet nyt teidän No tähän osalta? mennessä onnistunut erittäin hyvin. Että kyllä ollaan tyytyväisiä. Varsinkin eilinen oli aikamoinen hulapalo, että koko päivän oli väkeä kyllä paljon ja ihmiset oli ostomielellä, se on meille tärkeintä. Että kyllä odotukset tästä päivästä on tietysti myös kovat. Mutta. Ja messuthan on semmoinen paikka, missä messutarjouksia tietysti on osasto mikä tahansa. Niin on... Pakko olla. Niin. Kyllä, joo, ja mekin tullaan tuolta Etelä-Pohjanmaalta, niin pakkohan on olla kovat tarjoukset, että saadaan tänne pääkaupunkiseudulle uusia kalusteita. Onko sulla nyt jotain vinkkiä, jos ajatellaan nyt tämmöistä parvekkeen sisustajaa, että mitä mun täytyisi nyt ottaa huomioon, kun mä lähden niitä kalusteita sinne hankkimaan? No tietysti koko, että se olisi hyvä olla, kun lähdet ostoksille, niin vaikka pohjapiirros siitä parvekkeesta tai pihasta. Eli se olisi myös korkeus, eli kaikki mitat mukaan, niin, ja mieluiten kuva, koska myyjän ammattitaitoa käyttäen pystytään suunnittelemaan sitten se sopiva, hyvinkin nopeasti kuitenkin sopivan kokoinen, sopivan näköinen kaluste. Ja tietysti se, että haluaako, esimerkiksi nyt pölyrottingissa on paljon on sohvaryhmä, eli oleskeluryhmä, tai se ruokailuryhmä. Eli tämmöinen päätös, jos ei molemmat sovi, niin kumpaa haluaa. Joo. Se on ehkä se tärkein. Voi että, odotan sitä hetkeä, että pääsis täällä vähän kiertelemään itsekin, niin pääsis tekemään ehkä ostoksia niin ikään. Kiitos Tuomas Lähdesmäki sulle vierailusta ja oikein mukavaa messujen nyt viimeistä päivää. Voimia. Kiitos oikein paljon. CCR:llä jatketaan tässä Who'll Stop the Rain. Kevätmessuilla Radio Nova ja Maria Leppänen.